Kim ja Vepä, mixtape, 2015, jos me kerätään. Jagger. Ei kerätä. Mis meidän biiset on, mis meidän biiset on, sä et varmaan tiiä, et mis meidän biiset on, mis meidän biiset on, mis meidän biiset on, sä et varmaan taju mut, mis meidän biiset on. Tyhjennä taskut ja eti kolikoita, jolla voisi meille vähän biisejä hoitaa. Voi vittu, taskut on tyhjät, mut tyhjästä paha on nyhjästä, entä sinä ystävä? Minusta meikä oli viikoi kyhämässä, mut tässä on se ongelma, et meidän pitäis olla menos kohti alempaa, nopeeta tahtia. Mähän olen valmis, mut eihän meillä on massia. Pakko saada hitti tai kaksi, näin se bänkki muuttuu palavaksi. Hyvin äkkibygi sällit hima edes kun sä tyritänkin. Mä jatkan nyt matkaa, ei harrasta sitä vittu bygittämistä. Noni se siitä, nyt Vepä riittää. Meidän pitää kohti Aleppaa kiitää. Joo, katso kello. Nyt on jo kiire ja matka Alepalle ei oo helppoa. Me löydetään sinne, ota rentoa. Ai minne? Ei mennä sieltä. Mennä oiko reitti, ei tarvitse kiertää. Kävellään hetki tien viertä, niin ollaan jo siellä. Hei Kim, oot sä nyt ihan varma tästä reitistä? Onks tää mikään oikari vai läppä heitit sä? Paska läppä, kauppa menee kiinni 5 minuutin päästä. Ja vielä ollaan tässä, keskellä ei mitään seistä. Ja akkukin loppunut teikältä ja meikältä. Reppu tää pulloja eikä seteleitä. Hei ihan oikeesti, mis meidän massit on? En mä tiedä muut. Mis meidän biiset on, mis meidän biiset on? Sä et varmaan tiedä, et mis meidän biiset on. Mis meidän biiset on, mis meidän biiset on? Sä et varmaan taju mut mis meidän biiset on, mis meidän biiset on, mis meidän biiset on, sä et varmaan tiedä, et mis meidän biiset on, mis meidän biiset on, mis meidän biiset on, sä et varmaan taju mut mis meidän biiset on. Alepa näköpiirissä, nyt ei mitään hiivitä, 1 minuutti aikaa, meininki on kriittistä. Joo Vepä, onks niis kaikis pullois etikettei, ettei myyjä hylkää meidän koffitikettei. Kai sulla paperit mukana, muuten ollaan tässä aikakussi sukassa. Venaat, nyt tarkistaa vielä nopea mun taskut. Joo, kyllä ne on. Alepalle piikkaa ne keissi, me kriipataan ine mut ei saada bisse. Mulla on vaan ne tunnet beefit, hei kamo, anna armo tän kerran, ei hätää suostu. Hei ei kai me turhaa tääl juostu, mä oon niin lähellä et mä haistan bissenkin tuoksun. No ei kai auta, me lähetään sit tyhjin käsikive labraa. Ja matkalla funnataan ku ei oo bisseet taaskaan. Matka labra taas kerran taittuu ja metrossa maisemat nopeasti vaihtuu. Ei oo bini, ei oo midi, mut viime kerran oltiin skidis maistis ja jäbä taisi upottaa muutama liikaa. Sit unohdit mitä et niida, sinne labra ne viime viikkoiset bisset. Nyt hei Vepä, meillä on oikeesti kiire. Mitä mun silmät näkeekään? Hei, meillä on molemmilla biniä kädessä nyt iisiä vähän. Taas kaikki mitä tarvitaan, kyllä täältä saa. Hittejä bongista, viiletä koffia. Kaikki mitä tarvitaan, biisejä korista. Sit viedään kotiin taas voitto. Kun tää biisi loppuu, sä laitat se uudesta toistoon. Varmasti laitat. Yeah, uudesta toistoon. Mis meidän biiset on, mis meidän biiset on? Sä et varmaan tiedä, et mis meidän biiset on. Mis meidän biiset on, mis meidän biiset on? Sä et varmaan taju mut mis meidän biiset on, mis meidän biiset on, mis meidän biiset on? Sä et varmaan tiedä, et mis meidän biiset on, mis meidän biiset on, mis meidän biiset on? Sä et varmaan taju mut mis meidän biiset on.